Tätä on kyselty jonkun verran. Mä ajattelin, että kokeillaan. Tehdään blogi suomeksi. Eli recap Casino Helsingin reissusta. Ja heti ensimmäiseen käteen. Mä istun alas pöytää olueni kanssa. Multa kysytään, haluanko mä postata vai odottaa. Mä sanon vaan, että mä oon tullut tänne pelaamaan pokeria. Let's go. Seuraavassa kädessä. S2 herttaa. Tulee avaus, maksu, toinen maksu ja mä maksan isosta blindista. Floppi tulee 2, 8, 10 värivedolla ja se sökötetään läpi. Joten mä kelaan, että kellään tuskin on ihan hirveän vahvaa tämä katte tässä. Sitten tulee tsekki. Mä päätän kääntää käteni bluffiksi. Lyön. Tulee 1 maksu. River on blankko. Potis on 70 ja mä ajattelin, että ei kaveri pitäisi olla ikinä vahvaa 10 tässä, kun se sökötti sen jo kerran perässä. Joten mä lyön 2 kertaa potillisen ja sieltä tulee instakippi. Saattoi jopa olla, mulla oli paras käsi. So what? Seuraavan käteen mulle jaetaan 10 rouva offarit. Mä avaan myöhäisestä positiosta ja tulee 2 maksua. Floppi tulee rouva korkea rainbow. Mä lyön siihen puolikkaan potin. Obviously for value. Tulee 1 maksu. Turni on 9. Mä päätän tsekkaa sen perässä, koska mulla ei ole mikään maailman paras rouva. Ja sitten ja riverillä tippuu jätkä. Vihu liidaa vajaa puolipotillista siihen. Mä mietin hetken, että onko meillä edes paras käsi tässä. Sitten taas alle puolen potin lyönti. Eiköhän. Joten mä maksan. Ja vihu kääntää S-jätkä offari. Seuraava käsi. 2 limppiä edeltä ja mulla on S8 suittari. Mä lyön 20 ja 1 vihu maksaa. Floppi tulee 2-3 rouva yhdellä padalla. Floppi on ihan hyvä mulle tai mun rangeille, joten mä lyön 20. Vihu maksaa. Turni tuo patakurko. Loistava kortti mulle reppaa ja toki mun takaoven väriveto on apuina, jos vihu maksaa. Joten ei muuta kuin isohko lyönti, 3/4 suunnilleen, eli 65-87. Vihu maksaa. Ja riveri tuo mulle nutsit, takaoven värinä. Ja mä mietin, että mitä vihulla voi olla tästä. No, periaatteessa vihulla voisi olla vaikka joku S5. 5-6, jollain takaoven. No ei oikeastaan muuta varmaan kuin padalla. Mutta mä mietin, että mulla on nutsit ja varsinkin takaoven nutsit. Niin nyt on parhain lyödä isoon. Joten mä lyön 500 vähän yli 200 pottiin. Eli melkein 2,5 kertaa potille. Ja vihu menee tänkkiin. Tämähän on ihan loistava uutinen. Ei tuu snapfoldia, joten todennäköisesti vihu on oikeasti hyvä käsi. Ja sit vihu maksaa luonnollisesti mukaan. Mutta jälkikäteen mä kävin kysymässä vihu, että onko kauhean törkeätä kysyä, että mitä sulla oli. Ja vihu sanoi, että hänellä oli kans takaoven väri. Eli kävi tosi kova tuuri. Mutta niinhän se usein on. Kun voittaa ison potin, niin siinä pitää myös käydä tuuri. Seuraavaan käteen. Edestä tulee avaus 10, maksu ja mulla on AK-offari. No, eikä tässä ole paljon vaihtoehtoja kuin 3 vettä. Mä lyön 40 ja tulee 1 maksu. Floppi tulee jätkä korkea. 4-4 jätkä. Mä lyön 40 ja vihu maksaa. Turni on kurko. Ja huomioitavaa tässä kädessä, että tässä on sama vihu vastassa kuin siinä patakädessä. No, mä lyön isosti, vihu maksaa. Riverit tulee 10. Ja mä mietin, että voisiko se takaoven väri käsi vaikuttaa tähän. Saisinko mä helpommin maksu? Joten mä lyön 1,5 kertaa potin. Luonnollisesti vallan. Joo, vihulla voi olla myös parempia käsiä kuin mulla. Mutta mä näen, että mulla on riittävän usein tässä paras käsi, joten mä lyön isoa. Ja tällä kertaa vihu foldaa. Mitä mieltä olette betin koosta riverillä? Oliko liian ohutta? Seuraavaan käteen. Stralle on päällä, sieltä tulee avaus 15, maksu ja mä päätän maksaa isosta blindista 5-6 pataa.
Floppi tulee 279 padalla, eli mulla on takaoven väri ja gutari. Sökötellään läpi. Turni on S. Ja mä tarkoituksella tänkään pitkään ennen kuin mä tsekkaan. Koska mulla on evil intentions, jos tulee delayed c-bet. Ja niin tuleekin. Tulee melkein potillinen pre-flop press-ajalta ja vihu välistä kippu. Nythän toi vihu on mun nähdäkseni täysin käpätty AX käteen, joten mä päätän reissaa. Mä lyön 110, vihu maksaa. Ja mun plani on shipata kaikki riverit, koska vihulla on yli potti takana. Mä lyön sen all in. Se miettii pitkään. Miettii. Joten vaikka tulisi maksu, niin mun mielestä tää peli on ihan hyvä. No, tällä kertaa se löytää foldin ja kääntää S-jätkä-offarin. Tää sessiohan oli ihan käsittämätön Sunruniin. Mulla oli 700 chippeä, kun mä menin ja cash outtasin reilulla 2 kilolla, eli 1309 voittoa muistaakseni.